Tarinamme alkaa 60-luvun alusta. Ol siihen aikaan konin voimat metsäkoneina. Ja Savotalla kämpät tallit oli tuttuja. Kun ensimmäiset konevoimat oli juttuja. Kuin massikat ja portsonit ja nuhvit monet muut. Niiden töillä ruokittiin surlapsi Katran suu. Ol karvareukat, manttelit ja nahkarukkaset. Ja niillä silloin aika joutsalaiset pitkin vaiheet. Sitten tuli lujat koneet, Volvot kokkuivat. Lokomot ja valmetit ol uusi tuttavuus. Ja kulkukoiran nimi on se konemerkki uus. Tahtisen kuin tiivistyy tuli 2 vuoroa. Yrittäjäliittomme se johti kuoroa. Sitten siirtyi aika eteen katon honkien. Tul motot metsään aluksi vain aukot hakaten. Myyjiä kun kiristi viel merkkikirjavuus. Ol 90-luvulla nyt tiukka aika uus. Isot osti pienemmät ja jotkin merkit jäi. Pikaknokat lokset on täällä päin. Kehityksen yhtiöt vain ulos mittasi. On metsureista lopputilin moni saanut kai. Onneksi sentään osa heistä jatkaa työssään sai. Täytyy tehdä kova tulos puoli ilmattain. Että rahan sijoittaja hyvän katteen sai. Jos mahdollista oisin, niin Kiinan metsät veis. Ne kasvottomat omistajat potkis meidät pois. Suuntaus on nykyäänkin myöskin täällä päin. Konemyyjät suurenee ja yrittäjät näin. Monen miehen taival nyt ulkomaille vie. Venäjän ja Ruotsin, Saksan tuttavat on. Ilmastoidut ohjaamot ja automaatit muut. Hymyyn saapi väsyneenkin kuljettajan suu. Pitkät päivät velkakierre joutaisivat pois. Kuka alan kehityksen ennustaa nyt vois? Kyllä suuren kiitos aiheen naiset ansaitsee. Kun miehet tulee metsästä, ei haise aftoseen. On monta iltaa yksinäistä puolin toisinkin. Ja naisille jää perheen hoito usein kuitenkin.